käskytys menee sillain, että sitten kun mä huudan, että toimintaa nyt, niin silloin se olisi possulle merkki. Tässä pitäisi saada muutamassa metrissä niin pieni vauhti aikaisesti, että se menee semmoista reipasta kyytiä tonne ylhäälle. Sitten katsoo vähän sinne, sitten katsoo tonne, kanoja. Sitten ne menee tosta, kanat ohi. Ei kukaan leiki. Sitten katsoo tonne. Oi. Tervetuloa Pyhälle maalle Kuopioon. Mun nimi on Riku Suokas ja tässä on Ilari Johansson ja me ollaan täällä ilta etsimässä uusia näkökulmia lemmikkieläimiin ja myöskin lemmikkieläinten omistajiin. Me haluttiin ruveta tekemään vähän erilaista mainontaa, vähän tavallisuudesta poikkeavaa. Me halutaan luoda sellaisia hykerryttäviä hetkiä. Ja näillä mainoksilla me halutaan luoda hymyjä ja jäädä mieleen. Ja siinä sitten aika itsestäänselvä valinta tähtirooliin oli kuopiolaislähtöinen koomikko Ilari Johansson. Mulla on vaan lähinnä ollut, että yrittää löytää oma sisäinen hauva. Ei oteta kätteen ollenkaan. Pysytään se. Joo. Ja se on niinku sehän on Itse asiassa mikä siinä on hauskinta, että pääsee lopettaa sen jonniin joutavan kaiken asioiden miettimisen ja ajattelun ja analysoinnin, vaan elää hetkessä ja tunteella ja pitää hauskaa. Niin, ja kyllähän koiran tuntee. Niin, nimenomaan, sepä se. Meillä on ollut erittäin mukavaa. Kyllä, toistaiseksi. Ansan ja Mystin ja Ninjan kanssa. Ninja on semmonen hyvin energinen ja pirteä ja tekee sitten energisiä ja pirteitä asioita. Ja sitten meillä on Mysti, joka tervehtii kauhean iloisesti, jolloin kaikki tervehtimisjutut on mennyt Mystille. Ja sitten meillä on ollut tuo Ansa, joka on sitten vetänyt pääroolia. Ja Ansassa on oikeastaan ehkä parasta Ansan kulmakarvat, ne on kauhean ilmeikkäät, niin me saadaan aina semmosia ilmeitä aikaiseksi. Ja niin joo, meillä on ollut siis myös niin kun, eihän nämä koiriin lopu tässä sarjassa, vaan meillä on ollut possuja ja kanoja. Hetken aikaa harkittiin myös ankkoja, mutta että kanoihin vedettiin se. Jossain niin joku raja on, jossain se raja on vedetty. Kyllä. Jalkauduttiin tuonne maaseudulle ja katsottiin, että millaisia eläimiä meillä on mahdollista saada. Ja sitten me löydettiin oikein potentiaalinen pieni possu, joka aika nopealla koulutuksella saatiin sit kulkea paikasta A paikkaan B halutulla tavalla. Ja kato, sitten kun tehdään se kuva, mä haluan, että sä löydät sun sisäisen sikas. Sisäinen sika, muista tää. Siinä oli vielä niin, että se piti kulkea tietyllä nopeudella ja sitten se kuvauspaikka meni ylämäkeen, niin me jouduttiin hieman reenaa, että possulle se oli ihan hyvä haaste. Ja sitten meillä on itsellä semmoisia koulutettuja kanoja ja otettiin sitten kanaat vielä mukaan siihen, koska haluttiin myös näyttää, että nimenomaan eläinten kouluttajien eikä koiran kouluttajien. Nämä kuvauspäivät on ollut pitkiä, mutta todella hauskoja. Että toivottavasti tekin nautitte näistä videoista ja tämä on meidän tapamme tuoda best friendshipia. Tämmöistä me ollaan täällä tekemässä nyt Pyhällä maalla Kuopiossa. Vänärikö tää oli tää? Väinölänniemellä. Väinölänniemellä. Suomen Jerusalemin ytimessä. Mitä veikkaa, päätyykö toi ikinä? En tiedä, leikataanko.